Tervehdys ja tervetuloa kuulemaan ajankohtaista asiaa OP Vuokratuotto erikoissijoitus rahastosta, jota OP rahastoyhtiö hallinnoi. Mä olen Antero Tenhunen ja toimin rahaston salkunhoitajana. OP Vuokratuotto tarjoaa sijoittajalle mahdollisuuden hajauttaa sijoituksiaan asuntoihin, toimitiloihin ja niiden rakennuttamiseen. Rahasto tavoittelee vakaata, inflaatiosuojattua kassavirtaa ja mahdollistaa 5000 euron minimisijoituksella helpon tavan sijoittaa hajautettuun kiinteistösalkkuun ilman, että itse tarvitsee nähdä vaivaa kohteiden hankinnasta, ylläpidosta tai vuokrasuhteen hoidosta. Rahasto sopii, kuten kiinteistösijoittaminen yleensäkin, pitkäjänteiselle, maltilliselle sijoittajalle, jonka sijoitusperiodi on vähintään 4-5 vuotta. Rahastolla on tällä hetkellä omistuksessaan noin 3850 valmista asuntoa, joista suurimman osan se on itse rakennuttanut. Rahastolla on myös 22 toimitilakohdetta, toimistotaloja, kaupallisia keskittymiä, logistiikkaa ynnä muuta, yhteensä noin 120 000 vuokrattavaa neliömetriä. Lisäksi rahastolla on rakenteilla tällä hetkellä 14 asuinrakennushanketta, joihin tulee valmistumaan lähes 900 asuntoa. Näistä lähes 700 valmistuu vielä vuoden 2019 aikana. Vuokratuoton kohteiden käyttöasteet ovat erinomaisella tasolla. Asunnoissa noin 98% ja toimitiloissakin peräti 97%. Tämä indikoi sitä, että kohteet ovat moderneja, hyvillä sijainneilla ja siten vuokralaisten keskuudessa haluttuja. Rahasto tavoittelee 4,5% vuosituottoa sijoittajalle. Viime vuonna mentiin reippaasti sen yli. Vuoden 2018 kokonaistuotoksi muodostui lopulta peräti 5,97%. On hyvä kuitenkin muistuttaa, että menneisyyden tuotot eivät ole tae tulevaisuuden tuottokehityksestä. Merkittävä selittäjä rahaston hyvässä tuotonmuodostuksessa on ollut aktiivinen ja menestyksekäs rakennuttamistoiminta. Pelkästään viime vuonna eli 2018 rahastolle valmistui lähes 900 asuntoa erinomaisille sijainneille. Ja kohteiden markkina-arvot olivat valmistuessaan reilusti yli niiden investointikustannuksia. Edelleen kireänä jatkuva kiinteistömarkkina valmiiden kohteiden osalta kannustaa jatkamaan rakentamisen parissa myös jatkossa. Viime vuonna rahasto teki myös ensimmäiset laajemmat realisointinsa. Rahasto myi yli 1000 asuntoa vanhemmasta, lähinnä 90-luvulla rakennetusta asuntokannastaan. Näillä toimenpiteillä rahasto välttää kohteille vääjäämättä lähivuosina eteen tulevat laajemmat korjaustoimenpiteet ja kustannukset. Tässä on myös hyvä mainita, että toteutuneet kauppahinnat tässä realisointiprosessissa vastasivat rahastossa käytettyjä arvostustasoja, eli arvostukset ovat olleet realistisella tasolla. Toki rahasto osti myös valmista kiinteistökantaa vuonna 2018. Se osti muun muassa 2 merkittävän kokoista toimistokokonaisuutta, toisen Espoon Leppävaarasta ja toisen Helsingin Kalasataman alueelta. Lisäksi rahasto osti yli 330 asuntoa 6 kohteesta, pääosin Helsingistä, Espoosta ja Tampereelta. Vuosi 2019 on myös lähtenyt vauhdilla liikkeelle. Tammikuussa rahasto osti 3 asuinkerrostaloa pääkaupunkiseudulta ja Hämeenlinnasta yhteensä yli 150 asuntoa. Kohteet on rakennettu vuosina 17 ja 18 erinomaisilla mikrosijainneilla ja täyteen vuokrattuina. Rahasto myös myi 4 rakennuttamaansa hoivakohdetta Espoosta, Kuopiosta ja Lappeenrannasta. Rahaston salkkua siis myös kierrätetään tarpeen tullen aktiivisesti. Rahaston arvo on jo yli 1,2 miljardia euroa. Rahaston velkaisuusaste on kuitenkin erittäin maltillinen, noin 18% sijoitettavasta varallisuudesta. Riskienhallinta on rahastossa erittäin tärkeässä roolissa ja seuraammekin esimerkiksi korkotasojen kehitystä hyvinkin tarkkaan. Tällä hetkellä vaikuttaa siltä, että korkotasoissa ei ole nähtävillä mitään dramaattisia muutoksia lähiaikoina,
ja tilaisuuden tullen pyrimmekin nostamaan velkaisuusastetta hieman lähemmäksi rahaston tavoiteltua 30% tasoa. Rahasto tulee jatkamaan hyväksi havaitulla tiellä. Se ostaa valmiita asunto- ja toimitilakohteita markkinasta, mikäli kohteiden ominaisuudet ja tuotto-odotukset vastaavat rahaston kriteereihin. Se tulee myös jatkamaan aktiivista rakennuttamistoimintaansa, joka on ollut vahva kivijalka rahastossa. Sijoittamalla OP-vuokratuottoon pääset osalliseksi erittäin hyvin hajautetusta kiinteistöportfoliosta. Morjens, tultikin vielä takaisin. Oltiin tulossa OP Vallila aurinkoiselle kattoterassille, mutta aurinko ehti juuri mennä pilven taakse. Tultiin myös samalla vähän tarkkailemaan OP Vuokratuoton tiluksia. Tästä kun vetäsee ympyrän 700 metrin säteellä, löytyy muun muassa Amerin pääkonttori, löytyy Kalasataman Kummelin toimistotalo, Trokarinlinnan reilut 100 asuntoa. Kalasatamassa löytyy myös Arabian rannasta toistasta asuntoa. Eli tässä hyvinkin lähietäisyydellä toimipistettämme löytyy paljon OP-vuokratuoton omistuksia. Tässä oli pähkinänkuoressa OP-vuokratuoton kuulumiset. Erinomaisen hyvää ja ennen kaikkea tuottoisaa vuotta 2019. Moi!